ylipäätään pelätä tommosia tositilanteita tosi paljon, kun tulee se eteen se tilanne, että pitäisi Mimmin kanssa touhuta, mistä Anders oikein? Anders aina vaan. Ehkä se on sellainen kokeneempi kaveri, se tietää, mitä tehdään siinä vaiheessa, kun otetaan vaatteet. Kimsi-sarjan Anders tulee, siltä päässä saa. Toivottavasti keskustelu. Puhelin ei yhtään yhteen, ei myöskään puhelinen aurinkorasva eikä puhelinen majoneesi. Niin kuin jollekin on käynyt ainakin, jos Taloussanomien juttua uskoo, jossa siis tämmöiset korjaajat kertoo kaikista tämmöistä erilaisista tapaturmista, mitä jossa pääsee siis kertomaan tämmöisiä epäonnistuneita yhdistelmiä, mitä on tehnyt. Eli mitkä kaksi eivät sopineetkaan yhteen. No mulla esimerkiksi niin, kun mä säilytän maustehyllyllä, kun säilytin ennen tätä kamalaa tragediaa vierekkäisissä purkeissa kanelia ja kurkumaa, jotka on aika samanvärisiä. Ja mä laitan aina mun aamiaisjogurttiin, siis herkkuaamiaisjogurttiin, joka on pitkä. Yhtenä aamuna vahingossa sitä kurkumaa, mikä oli melkein saman väristä. Ja vasta siinä vaiheessa, kun lusikoin sitä suuhun, niin tajusin, että ei, hyi, yö. Tämä maistuu nyt sellaiselle niin kuin intialaiselle dippikastikkeelle, mikä ei varsinaisesti ole huono asia, mutta ei niin kuin aamiaisjogurtissa. Eli niin kuin kurkuma ja tämmöinen herkkuaamia. Ei ole. Tämä riippumatto ynnä. Mitä siellä nyt olikaan? Kaikenlaista tavaraa lähdössä, kokkikirjaa. Ne täällä lattialla. Ei ne lentele, minä ääntänin täällä. Minä laitan Krista Siegfriedsin soimaan. Joo, kiitoksia. I wonder where you are. Hope it's not too far. When will we meet? The smile on your face, just like the old days. Your beautiful heartbeat. You gave me a good start. You gave me your heart. I'll never lose that part. I think you hear me. I think you're right here. That's why I have to. Mulla esimerkiksi pitäisi ensin pestä hampaat ja sitten, että jonkun 20 minuutin päästä tyyliin voi syödä. Että se hampaidenpesu etukäteen estää sitä, mikä täältä hyökkäys. Niin. Mä teen kyllä niin, siis että mä ensin menen pesemään ne hampaat. Mä haluan aina sen raikkaan appelsiinin ja mun herkullisen aamulla. Se on semmoinen yhdistelmä, joka ei todellakaan. Jos on hampaat ja juo appelsiinin mehua, niin se sattuu. Se sattuu päähän ja joka paikkaan. Ja tänään on siis kyse äittämisestä juuri